Många studerande och andra mår dåligt av ekonomisk stress och den här ångesten är inte trevlig att leva med. Jag hade också jättemycket ångest över min egen försörjning. Så hittade jag ganska snabbt att det finns en stor studentrörelse just nu. Me olemme ne, jotka voivat suojella maapalloa ilmastonmuutokselta. Me olemme Suomen tulevaisuus. Meidän ei kuuluisi huolehtia siitä, että riittävätkö rahat vuokraan tai ruokaan, sillä se ei riitä molempiin. Me emme halua kuormittaa mielenterveyspalveluita, mutta jos emme saa apua, niin puolet meistä odottavat vuoden päästä yhä palvelujonossa. Me vaadimme, että opintotuen indeksikorotusta ei jäädytetä. Tosi mahtavaa, että näin moni koulu on lähtenyt tähän mukaan ja kuka opiskelija ei haluaisi olla oikealla puolella historiaa.